Viime kerralla avattiin jääkiekkokortteja, joten nyt mennään jalkapallokorteilla. Nää on vissiin jotain viime vuoden pakkoja tai jotain, mutta mä en löytänyt mitään muita, joten mä otin tällaisen ja lähdetään katsomaan, mitä täältä oikein tulee. Okei, heti ensimmäisenä aloitetaan suomalaisella Paulus Arajuuri. Mä muuten pahoittelen jo etukäteen, mä en todellakaan osaa lausua varmaan puoliakaan näistä. Seuraavana David Alaba, Martin Brightwhite. En edes yritä lausua tän nimeä. David Siger. Sitten välissä oli tämmönen lippulappu, missä on joku koodi. Napatkaa talteen. Mulla ei mitään haju, mihin toi edes käy. Sitten tuli joku tämmönen kummallinen Secret Hero-kortti. En tiedä yhtään tästä. Joku kiiltävä tuli. Giorgio Chiellini. Ja viimeinen. Oi, sielläkin on joku kiiltävä. Jälleen kerran, en edes yritä lausua tätä. Jättäkää kommentti, jos te tiedätte näistä korteista jotain. Ja jättäkää myöskin kommentti, että mitä pakkoja avataan seuraavaksi.